Herra, avaa minun huuleni, niin suuni julistaa sinun kunniasi. Jumala, ole armollinen, pelasta minut. Riennä avukseni, Herra. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Halleluja. Psalmista 145. Siunatkoon Jumala meitä ja palvelkoot häntä kaikki maan ääret. Anteeksi antava ja laupias on Herra. Hän on kärsivällinen. Suuri on hänen hyvyytensä. Herra on hyvä kaikille. Hän armahtaa kaikkia luotuja. Herra, sinua ylistäkööt kaikki luotusi. Uskolliset palvelijasi kiittäkööt sinua. Julistakoot he valtakuntasi kunniaa, kertokoot mahtavista teoistasi. Saattakoot he ihmisten tietoon Herran väkevät teot ja hänen valtakuntansa mahdin ja loisto. Sinun valtakuntasi on ikuinen, sinun herruutesi pysyy polvesta polveen. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina. Iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Siunatkoon Jumala meitä ja palvelkoot häntä kaikki maan ääret. Viidennestä Mooseksen kirjasta. Mooses sanoi israelaisille, olkaa vahvoja ja rohkeita. Älkää pelätkö, älkääkä säikkykö noita kansoja, sillä Herra teidän Jumalanne kulkee teidän kanssanne. Hän ei jätä teitä yksin, eikä hylkää teitä. Mooses kutsui luokseen Joosuan ja sanoi hänelle kaikkien israelaisten ollessa läsnä. Ole vahva ja rohkea. Sinä viet tämän kansan siihen maahan, jonka Herra esi-isillemme vannomallaan valalla sille lupasi. Ja sinä jaat sen maan israelaisille perinnöksi. Herra itse kulkee sinun edessäsi. Hän on sinun kanssasi. Hän ei jätä sinua yksin, eikä hylkää sinua. Älä lannistu, älä pelkää. Vietämme hetken hiljaisuudessa. Laupeuteesi minä turvaan jo varhaisesta aamusta. Laupeuteesi minä turvaan jo varhaisesta aamusta.
sinun puoleesi minä käännyn. Osoita tie, jota kulkea. Laupeuteesi minä turvaan jo varhaisesta aamusta. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Laupeuteesi minä turvaan jo varhaisesta aamusta. Meidän Jumalamme armahtaa meitä hyvyydessään. Korkeudesta saapuu luoksemme aamun koitto. Ylistetty olkoon Herra, Israelin Jumala. Armossaan hän on katsonut kansansa puoleen ja valmistanut sille lunastuksen. Väkevän pelastajan hän on nostanut meille palvelijansa Daavidin suvusta, niin kuin hän ikiajoista asti on luvannut pyhien profeettojensa suulla. Hän on pelastanut meidät vihollistemme vallasta, kaikkien vihamiestemme käsistä. Hän on nyt osoittanut laupeutensa, uskollisuutensa isiämme kohtaan. Hän on pitänyt mielessämme pyhän liittonsa, valan, jonka hän isällämme Abrahamille vannoi. Näin me saamme pelotta palvella häntä vihollisistamme vapaina. Pyhinä ja vanhuskaina hänen edessään kaikkina elämämme päivinä. Ja sinua, lapsi, kutsutaan korkeimman profeetaksi. Sinä käyt Herran edellä ja raivaat tien hänelle. Sinä johdat hänen kansansa tuntemaan pelastuksen, syntien anteeksi antamisen. Näin meidän Jumalamme hyvyydessään armahtaa meitä. Korkeudesta saapuu luoksemme aamun koin. Se loistaa pimeydessä ja kuolemanvarjossa eläville. Se ohjaa jalkamme rauhan tielle. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on jo aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Jumala, Herra Sebaot, lohduta meitä. Kirkasta kasvosi, niin me saamme avun. Tule Kristus ja auta meitä, lunasta meidät armosi tähden. Herra, kuule rukoukseni, kallista korvasi huutoni puoleen. Rukoilkaamme. Jumala, me kiitämme sinua tästä uudesta päivästä. Anna Kristuksen ylösnousemuksen valaista elämäämme. Herra, armahda meitä. Anna valosi loistaa kaikille, jotka elävät pimeydessä ja kuoleman varjossa. Kristus, armahda meitä. Anna Pyhän Hengen kantaa meissä tänään hedelmää, iloa, rakkautta ja kärsivällisyyttä. Herra, armahda meitä. Rakas taivaallinen Isämme, sinä olet lähellä meitä jokaista. Kiitos, että olet antanut meille suuren tehtävän viedä ilosanomaa pojastasi Jeesuksesta. Sinä tiedät, millaisia me olemme. Kiitos, että silti tahdot luottaa meihin. Omin voimin me emme pysty täyttämään tehtävääsi. Rukoilemme, että annat Pyhän Hengen vahvistaa ja johdattaa meitä. Kiitos, että olet luvannut olla kanssamme elämämme kaikkina päivinä. Amen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Kiittäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos. Halleluja. Siunatko meitä kaikkivaltias ja armollinen Jumala. Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Amen. Hyvää ja siunattua päivää sinulle.